No niin, nytpä ollaan täällä SM-ralli Pitkälahden tuolla täällä starttipaikalla. Täällä itse Heinijoen moottoriradalla, jossa ajetaan iltaisella kello 18, niin ensimmäinen tuo erikoiskoe. Toinen ajetaan sitten vähän tuolla, eli se on tässä. Tuossa on EK-kilpailukeskus, Heinijoen moottorirata. Toinen EK on sitten tuolla. EK on tuo Kuopion kaupunki Palonen, huolto Heinjoki. Joo, eli tänään nyt katsellaan vähän näitä, vähän tämmöistä tunnelmia tässä, mitä teillä kalustoa on. Ja sitten huomenna mahdollisesti niin oltaisiin sitten tuossa jollain pätkällä ralliauton kyydissä. Katsotaan, miten meitä onnistaa porukalla oltiin. Mutta tosiaankin tältä Heinjoelta, niin Heinjoella ensimmäinen EK ajetaan ja se lähtö on kello 18 tänä iltana. Käydäänpäs tuolla kahtamassa, tuolla taitaa olla. Pösö on siinä. Tämä lähes ilmeisesti kissään tulossa, koska se on romu. Sitä on takapuskuri. Tosiaankin tämähän on SM-tason ralli, eli tässä on huippukalusto. Näkyy kyllä, että on panostettu ihan jo oikeesti tuohon rallihommaan. Tossakin on pösö on tuossa. Thank you.
viime hetken remontti. Joo, varmaan jatkuu. Joo. Mitsu vähän remontissa. Tän huolto. Jarrunlevy vai. Ilmestelle pitäisi, no alle 100 autokuntoa olla, mitenkään se on ihan muutama autoa vai alle 100. Täällä oli se sataa pikkusen laitteita ja tuntuu, että hyvin kuuluu täältä autojen takaakin nuo koistisen siihen laitteet itse asiassa, kun siirryin askeleen toiseen suuntaan, eli vasemmalle, niin silloin ei kuulu, mutta enää ollutkaan. Meillähän nuo pyydytykset alkavat ihan hetken päästä, eli kohti tähän pannaan tuo reitti kiinni ja meillä on tänä päivänä täällä nyt kyyditettäviä Laura Kallio, Kokko, Veija Malinen ja Ripekka Piipponen, Jutta Pillesi ja Kari Terva sekä Viinistinen ja Matti Hyvärinen, eli Viirasen Markku tuo Sör Markku, eli Kaima tuossa BMW:llään antaa lisää kyytiä ja kysytään sitten näiltä ihmisiltä tuolla lähtöpaikalla, että kuin tuo homma menittää ja miltä se tuntuu tuolla kyydissä olla. Tietysti pitää muistaa, että vippihän ei mennä ihan silleen 110. Tuolla suomalaisessa. Tässä se rata. Musti ei jää tämän, niin tota. Joo. Tulloo sieltä. Vippikyytiä antavat nyt. Tuoltahan tuo. Kortilla on kaarelimassa ja kävi, että se on mennyt.
Terve. Terve. Minun pitäisi huomenna tulla Ruskilasta sinun kyytiin. Tervetullo. Niin. Kari järjesti sinne. Sä varmaan lähet siltä... Siltä Ruskilasta, se Ruskilan pätkältä. Niin, siitä. Mutta sä lähet muistaakseni kyytiin varmaan siltä... Niin, no se on sieltä Tuusjärveltä. Niin on. Joo. Sinnehän teillä on huolta. Kyllä. Minä varmaan 9 tulen aamusella. Joo, en muista sitä aikaa, mutta kyllä se on Kari varmaan sanoo. Joo, niin se oli 9 seutun, se sanoi. Kerkiä kahta sitten nuo kameran paikat. Niin. Teiltä tullaan kaikki vehket sitten nuo ajovaruudet. Eli tähän kyytiin minä nyt sitten lähden huomenna. Ruskilan pätkä. Joo. Pemaat. Tietä, no aika hyvät. Sulla on piikkirenki. Kyllä sillä vielä pitäisi olla joku piikki jäljellä. Joo, niin huomennakin. No sitten katsotaan huomenna ajella. Niin. Kuuluuko teillä yhteys? No niin, nyt mä kuulun. Kyllä. Onko kaikki ok? Oh. Nää on kiinni kaikki. Tämä ei ole kuin... No nyt tätä se tullokin, se pitkä pätkä ottama. No niin, näin on tyydyt annettu ja tosiaan Kariin ajettaa iloinen ilme naamalla miehellä. Aika hauskaa. Kyllä, täytyy myöntää, että niin varsinkin tuo, niin sanotusti tuo iloisesti liikkuva auton takamus, niin tuotti kyllä erittäin suuren virneen naamalle. Että erittäin turvallisen olo ja erittäin mukava kyllä ikimuistoinen tilanne. Ja Kärpänen purasi, että se on kohta hankittava itsellekin kalustoa. No, täytyy katsoa, mihin hoitajan palkat riittää. Että. No niin, ei muuta kuin lykkyä pyttyä ja toivottavasti lähdet mukaan ja niin edespäin. Elikkä näin Markku siirtyy siitä sitten tuonne, tosiaan tuonne Marukolle ja tässä valmiina noita kameroille paikkoja, pitää melkein omat kiinnikkeet tuo minun sitten. Joo, tässä ei ole valmiina mitään. Joo. Markku, miksi teillä jarrut haisee? Kari! Mitä? Herra! Otetaanko myö 50 minuuttia purkaa tuolla? Niin... Joo, sitten otetaan. Mutta äkkiä nyt! Voidaan kohtaa nopeasti. 3 minuuttia! Niin, matkoineen! No,
Aina pitää oikein. Niirasen Markku on pyyhkimässä hikeä otsalta, eli sen verran on tiukkaa hommaa. Kymmelunjohtaja Mustasen Kari tuossa vieressä, sinne vietiin vähän juomapuolta, mutta me ei lähetä sinne. Eli Kari, miten on aina huiskinut? Pari viikkoa yksillä silmillä. Kyllä se melkein sitä on. Tämä viikko on aina kyllä. Tosi kiirettä ja... Joo, mutta huomennapa nähdään sitten. Varmasti on ja se on hienoa, että Kuopion kaupunki on laitellaan noita hommaan tällä lailla. Kiitos Kari. Tosiaan meillä on nyt sitten seuraava kyyditettävä tässä. Ja eipä päästetä Lauraa vielä tuossa tuonne kyytiin hyöttäytymään vöihin. Laura tuossa, en tiedä kuulitko, kun... No mitenkäs kilpailunjohtajan kommentit tähän? Tämän reittijohtajan nimellähän minä olen täällä, mutta ja poikien kanssa pyörin ihan hyvin, että toivottavasti tulisi paljon vaan katsojia nyt meille tänä iltana ja huomenna ja kyllä on paikat ainakin valmistettu siihen malliin, että olisi hyvä olla. Joo, kelit on tänään hyvä, että ilmeisesti huomennakin on hyvä keli. Se on hyvä keli huomennakin, mitä lupaasi. Yöllä on sopiva pakkanen kilpailijoille sitten ja muille, että tiet ajettiin, just ajettiin reitti tuon turvatarkkailijan tuon Silvasti Markuksen kanssa läpi, niin reitti on ihan huippukunnossa. Joo, niin se on. Siellä on nyt hyvä polainen ja semmonen. Kyllä. Ja penkko on mihin nojaat. On sillä tai nyt kolmospätkällä siinä vähän meni ne penkat vähän silleen. Ne kerkäs aijaa ne penkat alas, mutta on sille jossain muualla yksityisteillä ja muilla sitten sitä penkkaa vielä jäljellä. Joo, no onhan sitä lunta on tätä. On. Tänä päivänä. Joo, mutta tämä on sille ei ihan sattoa autoa, ei sitten kuitenkaan tule. Niin satakunta-autoa tuli ja se on kumminkin SMS sitten, no on sitten sitä parempi, tai sanotaan parempia ja kaikki ihmiset on tasavertaisia ja kaikki yrittää, mutta sanotaan, että meille se on sille ihan hyvä, että ja sitten kun täällä on Suomen parraat. Joo, niin näki tuolla, että kalustokki on aika huippua. Se on huippu, se mikä niin kuin rahalla saa. Joo. Että se on niinku täällä näkee sen ja niinku katsojillehan se on sillä lailla, että se niinku voi tulla niinku kahtomaan tänne ihan vierestä ja sitä varikkotoimintaa, mitä se niinku ammattimainen kilpa-autoilu on. Joo, niin ja se on tuolla tasolla, se on sitten ihan sinne iso rahaakin liikkuu. Kyllähän se on, että kyllä se on niin isoja ne rahaa. Eikä pärjekään varmaan ihan. Ei pärjää, että kalusto pitää olla hyvä ja kalusto pitää olla kohdalla ja kaikki. Joo, kyllä. Näin on. Mitenkäs sulla itelläs, mitenkäs sä oot suhtautunut jo huomiseen? No eihän siinä, se oli mukava, oli silloin kesällä se Orbinskin kanssa se kokemus. Se nyt tullut ihan uusi tästä, ajetaan vähän ehkä enempi niin kuin kahva ei. Niin kyllä se varmaan ja harmi vaan kun Mikalla särkyi auto, mikä on tulossa meillä ajeluttamaan näitä vippejä, mutta sitten Niirasen Markku oli sitten meillä varalla ja Markku sitten hyppäsi kehiin, että näinhän se homma toimii sitten. Olisiko se Mikalla sama bemari ollut mikä kesällä? Sama bemari, niin. Joo. Näinhän on näitä bemareita hänen nykyään, että siinä on se tehopainosuhe niin kohdalla. Että... Pikkusen tehokkaampi kuin tämä on. Niin kyllä, näin on. Joo. Selvä. No. Hyvä vaan vauhdikasta kyytiä ja ei muuta kuin kuvien kanssa. Niin voit ihan kiroilla vapaasti, ei siinä varmasti parku kuule sitä. Nyt. Minä kuulen aina. Kuuletko sinä? No niin. Meinaatteko te keritä keskustella siinä? En tiedä. Ilma jo pidely. Elämän tarina käyvän läpi. Iskä, mä otan kuvan teistä. Aurinko paistaa. Kuljettaja Niiranen. Jes, turvallista matkaa. Nauti. Kuvaa tuohon virvan piikki. Selvä. Eihän olla teet pelota. Ei. Tämä on ryhmäkuva. Joo. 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 Joo.
kerrasta sinä ajat. Tässä on. Niin, seuraava sitten tyynytettävä on siellä jo autossa valmiina lähtee aivan hetken päästä tuonne reitille. Siellä on vaan vielä huoltoauto tuolla täydentämässä varastoja. Joo, huomenna sitten. Minä olen joo, minä teen kanssa tästä reitille lähteä, eli kotiapäin. Mutta täällä nyt on sitten, kello 18 alkaa sitten varsinainen tuo ralli. Eli tänne vaan Heinijoen moottoriurheilukeskukseen Kuopioon. Eli tosiaan tukikierrosta, jota tuossa varmasti siellä on.